Terve! Minun levyhyllyssä on siis B-kirjaimen ensimmäisenä Johann Sebastian Bach. Soi parvelta nyt Bach, lauloi Eero Raittinen vuonna 1968. Ja mielestäni tuo rivi tuossa kappaleessa kyllä kuvastaa hyvin sitä, että Bach ei ole ollut vain erittäin tärkeä länsimaiselle taidemusiikille, vaan on ollut myös sitä ihan tälle populaarimusiikille, erityisesti rockmusiikille. Ja varsinkin juuri tuossa 60-luvun loppupuolella ja 70-luvun alussa. Sehän Broge-musiikki, kun sitä alkoi kehittyä, niin yksi osa-aineessaan siinä oli juurikin klassinen musiikki. Ja monet nämä ensimmäiset siellä 60-luvun loppupuolella aloitelleet, niin hehän sitten ihan soittelivatkin näitä rock-versioina, näitä glasaarikappaleita. Että sikäli siinä on tullut tosiaan sitten Bachilta paljon vaikutetta, erityisesti toki muiltakin klassisen musiikin säveltäjiltä. Varmaan yksi kuuluisimpia Bachiin liittyviä on tämä Procol Harumin Whiter Shade of Pale-kappale. Bachillahan on tällainen sävellys kuin Air, joka sehän tosiaan menee se, kun siinä Whiter Shade of Paleissa lähtee tämä kuuluisa urkuintro, niin siinä hyvinkin melodiakin noudattelee vähän tätä Bachin ja erityisesti ne bassokulut, kun ne laskee siinä alaspäin, niin siinähän on hyvinkin paljon samaa, vaikkei se nyt ihan yksi yhteen toki ole sen kanssa. Sikäli tietysti sitten vähän huvittavaa, että sitten hän Procol Harumin Gary Brooker ja Matthew Fisher myöhemmin taittoivat oikeudessa peistä tästä asiasta, koska Brookerhan otti sitten krediitit itselleen tästä lainakappaleesta niin sanotusti, ja sitten Matthew väitti, että hän on kehittänyt tämän hyvinkin paljon Bachilta lainatun urkumelodian. Joo. No, The Nice-orkesteri oli sitten 60-luvun lopulla taas sellainen, joka ihan suoraan soitteli Bachia. Heidän Ars Longa Vita Brevis-levyllä on tämä samanniminen yhden puolen täyttävä tämmöinen kokonaisuus. Ja siellä sitten tosiaan vedetään Brandenburg-konserttoa. Ja en tiedä, miehet vaan pistivät, ei siellä Bachista puhuta sitten mitään, he pisti tämänkin osion kyllä vaan sitten omiin nimiinsä. Siellä on sellainen teksti, jossa Kate Emerson jotakin selittää, että meidän näkemys Brandenburg-konsertosta numero 3, että ehkä hän sitten ajatteli, että kaikkihan tietävät, että tämä on Bachin. Samalla levyllähän on myös Sibeliusta versioitu ja siinä on kyllä sitten mainittu ihan Sibelius säveltäjänä. No seuraavana vuonna sitten, 70 tuli sitten Nicein tämmönen, mikä se oli Five Bridges-levy, niin siellä on sitten B-puolella ihan on toisesta Brandenburger konsertosta otettu, niin on Bachikin mainittuna ihan asiallisesti. Mutta olihan se sitten Jethro Tullin mies Ian Anderson, joka halusi sitten taas tehdä Bachin Bouresta version 69 stand-up-levylleen, ja sehän on varmaan yksi kans Jethron kuuluisimpia kappaleita, ja eipä sielläkään ainakaan ensimmäisessä painoksessa Bachista puhuttu mitään, vaan levyn kaikki sävellykset on Ian Andersonin nimeen laitettu. Mutta tämmöistä joka tapauksessa kuitenkin, että hienoa vaikutetta tältä hienolta mieheltä on rockmusiikkiin tullut. Joo. No Bachin elämästä en mitenkään ihan älyttömästi edes tiedä. Tuossa just Wikipediaa vähän katsastin ja ehkä nyt jotain vähän voi kertoa. Tuskin minun kannattaa siihen paljon käyttää aikaa, mutta tosiaan, että yli 1000 sävellystä hän ainakin on, että tuottelias mies oli elinaikanaan. Niin hänellähän oli siis mielenkiintoinen tieto tosiaan tästä musiikista poiketen, että hänellä oli 20 lasta. 2 vaimoa, kun toinen kuoli 7 lapsen jälkeen, niin hän otti uuden ja vielä 13 syntyi. Mutta jostain syystä nämä Bachin niin kuin nuotit sitten, mitä siihen aikaan tietysti ei vielä tallenneltu mitään, niin oli nuoteissa nämä sävellykset, niin ne jaettiin 2 pojan kesken ja toisella oli sitten oli ilmeisesti taloudellisia vaikeuksia ollut jo Bachin elinaikana, niin hän sitten niitä
meni myymään ja ilmeisesti ovat sitten sille tielleen osa niistä jäänyt. Mutta onneksi niitä kuitenkin ilmeisesti valtaosa on olemassa ja on levytetty ja tälleen. Joo, no ihan tästä nyt heti tästä minun klassisen musiikin kuuntelusta, niin sehän on hyvinkin tämmönen sivujuonne aina minulla ollut. Minulla ei oikein tahdo aikaa riittää tämän rockmusankaan kuunteluun riittävästi, niin sen myötä sitten klassinen on jäänyt kyllä aivan liian vähälle. Ja tänä aamuna yhtä kitaralevyä näistä kuuntelin ihan vaan tätä ohjelmaa tarkoituksella, ja kyllä tuli taas semmoinen ajatus, että täytyypä kyllä kuunnella enemmän. Mutta se alkoi kuitenkin silloin 80-luvulla minulla siitä, että veli osti vanhin velini osti ensimmäisen CD-soittimen. En edes muista, mistä hän sen, jostain Kajaanista hän muistaakseni sen osti. Ja siinä tuli mukana sitten CD-levy, ja siellä oli tietenkin Dire Straitsin Brothers in Arms. Sehän oli varmaan yksi niitä, olikohan se ensimmäisiä, jotka CD-muodossa julkaistiin. Mutta siellä oli sitten klassista musiikkia. Siellä oli ainakin Sibeliusta ja Vivaldia, sen mä muistan. Ja niitä sitten rupesin kuuntelemaan ja silleen tuli semmonen sitten jotenkin alkoi kiinnostaa. Ehkä siinä oli tää progemusaan kanssa samoihin aikoihin rupesin kuuntelemaan, että varmaan ne vähän siinä sitten limittyivät toisiinsa, että kumpaakin siinä sitten aloin kuunnella. Ja no varmaan sitten tämä Bach tuli ehkä juurikin tuon Jetron kautta, että tosiaan Jake Nymanihan se kanssa mainitsee sen, että Bachin Boureen teki, mutta eipä krediittejä antanut säveltäjälle. Niin sitten Otanmäen kirjastosta lähdin katsomaan, että mitä siellä oli aika hyvä nimenomaan vinyylikokoelma klassista musiikkia, ja siellä oli ainakin kaksi Bachin levyä, ja sitten löysin tämmöisen jossa oli Bach ja klassiselle kitaralle siirretty, niin ja siellä luki, että Bouree. Ja no minähän sen sitten lainasin sen levy, ja no eipä siinä sitten Boureeta löytynyt, tai siis että siinä oli Bouree, mutta se olikin eri Bouree. Ja itse asiassa nyt vasta selvitin tuon asian. Kyllä mä jotenkin ajattelin, että se on joku tämmöinen, klassisessa musiikissahan on näitä termejä, mitä käytetään ja joka sävellyksessä on. Niin tämähän on siis niin kuin barokkimusiikin tanssisarjan osa on Bouree. Eli niitä on tosiaan, no vähintäänkin nyt tiedän, että kaksi löytyy Bachiltakin. Ja no sitten toinen levy, minkä lainasin, se oli sitten urkumusiikkia, mikä on varmaan myös sitä tunnetuinta Bachilta. Ja siellähän oli se Toccatan Fuga, joka on, oliko se nyt tässä Olipa kerran elämäsarjassa aloituksena. Siellä minäkin sen varmaan ensimmäisen kerran on kuullut. Hienohan se on. Ja siinä oli sitten kaksi muuta. Muistan, että yksi oli semmoinen levypuoliskon täyttävä urkuteos. Ja toinen sitten oli vielä sen Toccatan jälkeen, niin niitä kappaleita ei näiltä vinyyleiltä, mitä minulla nyt on, niin ei sitten löydy. Niin tuli tästä vinyylihommasta vielä mieleen, että minä vaan sitten lähinnä rupesin sitten niin kuin kirppareilta, ja no Anttilassakin oli sitten jotain tämmöistä halpasarjaa, niin rupesin sitten vaan ostamaan näitä niin kuin silleen semmosia, mistä olen ollut kiinnostunut, niin vinyylinä, että niitä nyt löytyy sitten jonkin verran, että luulen, että mahtaakohan olla enää kovinkaan monta klassisen musiikin vinyylikerääjää, että luulen, että silloin kun tuli tämä CD-homma, niin varmaan monet vaihto sitten niitä mahdollisesti keräämiään klasarivinyyleitä kyllä CD-hen, että olen ymmärtänyt ainakin niin, että klassisen musiikin kuuntelijoita ärsytti vinyylissä juuri sen rapinat ja muut, että he halusivat sitä semmoista mahdollisimman häiriötöntä toistoa, ja CD-hän se sitten heille tarjosi, että ihan mielenkiintoista kuulla, jos joku katselija vaikka on suuri klassisen musiikin vinyylikerääjä, niin toki mielellään kommenttia vaan siitä sitten. Joo, no nämä on tullut mulle sitten nämä Bachin levyt, näitä en silloin aikanaan kun levyn keräilyä aloittelin, tai siinä 80-luvun lopulla 90, niin ei tullut Bachia mun mielestä vastaan. Mutta tässä ihan 2010-luvulla niin sitten eräs työkaveri niin sanoi, että hänellä olisi tai itse asiassa hänen mummollansa olisi laatikollinen levyjä,
jotka oli hänen edesmenneen vaarin ja enon levyjä, että haluaisinko minä ne. No tällä hetkellä mä varmaan en ottaisi tuollaista laatikkoa, kun tosiaan tuo levyhylly alkaa nyt olla täyttymässä, mutta silloin sitten ajattelin, että no tuoppas ne, että kyllä niitä sitten johonkin saa. Muista, että oliko peräti niin, että minä sitten osaan katsoin ne läpi ja annoin hänelle takaisin, tai en ole varma miten se meni, mutta kyllä niitä iso läjä tuli ja suurin osahan siellä oli sitten klassista musiikkia. Ja näistä levyistä päätellen ilmeisesti Eno tai Vaari tai molemmat niin on juurikin näissä entisen Itäblogin maissa mahdollisesti käyneet, koska nämä on kaikki jotain Tsekkoslovakia painoksia ja sellaisia. Tämä ensimmäinen, niin tässä on juurikin tämä on tätä urkuhommaa ja tässä on juurikin tämä Toccata and Fuga löytyy täältä. No tämä on sitten taas se kitaralevy, minkä kuuntelin tänään ja piti ihan varmistaa, että tässä siis on Bourrée ja se on juurikin se oikea. Jos joku sitä Jethron Bourrée etsii, niin se on tosiaan Loud Nova Suite E-moll BMW 996. Ilmeisesti tuo numero on se oleellinen. Tuo Loud Nova tarkoittaa luuttua, koska Bach ei säveltänyt kitaralle. Kitara oli kansan soitin, hän sävelsi luutulle. Ja niitä ei kai ole niitä luuttusävellyksiä kovin paljon sitten. Että se luuttu oli ilmeisesti vähän hankalaa soitin, siinä oli kieliä valtavasti ja sitä oli vaikea saada vireeseen. Niin se ilmeisesti jäi sitten barokkinkin jo ollessa vielä voimissaan, niin jäi kuitenkin niin kuin pois käytöstä. No, tämä on sitten mielenkiintoinen, niin tässä lukee vaan Bach, ja kyllä mä tätä kuuntelin joskus, niin Bachia tässä on. Tämä on siis ihan kyrillisillä kirjaimilla kirjoitettu, niin minä en tiedä mitä tässä edes tarkalleen ottaen on, ja en tätä olen diskoksiin pistänyt nämä omat levyni, niin tätä en ole löytänyt sieltä oikein. Bachin levyjähän siellä on ihan valtavasti. Niin. No, sitten on vielä tämä viulu konserttolevy on tämä sitten viimeinen. Tätä en kyllä juurikaan muista minkälainen tämä on. Täytyy tämäkin kyllä tässä kuunnella. Bachistahan tosiaan sanottiin, että hän teki sen ajan niin kuin kaikkia muita musiikillisia sävellysmuotoja. Hän sävelsi, mutta oopperaa häneltä ei silloin irronnut sitten kuitenkaan. Joo, siinä sitä nyt oli tämmöinen minun vaatimaton Bach-tietouteni ja kokoelmani tässä nyt sitten esiteltynä. Lähdetäänpä ensi kerralla sitten tuonne Kanadaan. Heipä hei!